jos katsotaan nimenomaan tulevaisuuteen, niin puhutaan paljon siitä, että työ jotenkin pirstoutuu, työtä tehdään yhä enemmän niin kuin aika ja paikka riippumattomammin, se työote on jollain tapaa niin kuin kepeämpi. Ja on hyvä muistaa, että sinänsä näiden niin kuin menneisyyden tai edes lähimenneisyyden perusteella ei sinänsä voi ennakoida tai ennustaa koskaan tulevaisuutta. Eli vaikka viimeiset 10 vuotta on näyttänyt varsin vakaalta työn suhteen, niin siitä ei voi suoraan päätellä sitä, että mitä tulee tapahtumaan seuraavan 10 vuoden aikana. Se, että miten voi valmentautua ammatteihin, joita vielä ei ole, niin se oikeastaan tarkoittaa mun mielestä sitä, että siirrytään sellaisista spesifistä ammattiosaamisesta vähän niin kuin ylemmälle tasolle. Eli jos tarkastelee vähän niin kuin työelämätaitoja eri tasoilla, niin siellä ehkä niin kuin alimmalla tasolla on se ihan se suht tarkasti rajattu ammattiosaaminen. Eli sä osaat sen työn, mitä sä oot kulloinkin tekemässä. Sitten jos mennään vähän enemmän sellaisten niin kuin metataitojen tasolle tai semmoisten niin kuin yleisempien taitojen tasolle, niin siellä sitten taas tulee enemmän esimerkiksi kyky oppia uusia asioita, kyky toimia luovasti joissain nopeasti muuttuvissa tilanteissa. Tämän tyyppisiä asioita, mistä puhutaan tällä hetkellä varsin paljon. Ja sitten jos mennään niistä metataidoista vielä vähän ylemmäs, niin sitten taas aletaan puhua arvoista, asenteista ja muusta ja siitä, miten suhtautuu ylipäätänsä työhön ja mikä on se oma asenne työtä kohtaan. Niin ehkä se, että miten siihen tulevaan voi varautua, niin silloin ei kannata keskittyä siihen tarkasti rajattuun ammattiosaamiseen, vaan liikkuu vähän siinä ylemmällä tasolla ja tarkastella asioita laaja-alaisemmin. Etenkin nuorilla työntekijöillä, nuorilla ihmisillä, niin se erottuminen työmarkkinoilla ei ole välttämättä ollut kovin helppoa. Ja se, millä sitä erottautumista on sitten niin kuin lähdetty hakemaan, on se, että nimenomaan kiteyttää niitä omia vahvuuksia, niitä asioita, joita haluaa itse nostaa esille. Ja se keskustelu henkilöbrändeihin liittyen on ollut ehkä tarpeettoman negatiivistakin usein. Eli mun mielestä on hyvä lähteä siitä, että kaikilla meillä on jonkinlainen brändi ihmisenä, henkilönä. Se ei välttämättä kuulosta kovin hauskalta, mutta niin se vaan on, että tavallaan kaikkiin ihmisiin liittyy mielikuvia, tarinoita, käsityksiä siitä, että mitä he osaavat, mitä he ehkä ei osaa ja näin poispäin. Ja siinä, että määrätietoisesti lähtee sitten työelämässä esimerkiksi kehittämään henkilöbrändiä, niin se tarkoittaa sitä, että osaa kiteyttää niitä omia vahvuuksia, osaa tuoda niitä esille. Ja mun mielestä tämä ei tarkoita vaan sitä, että promotoi itseään esimerkiksi verkossa tai sosiaalisessa mediassa, vaan se heijastuu myös sitten siihen, että miten pystyy työhaastattelussa tai muissa niin kuin rekrytointiyhteyksissä niin korostamaan, tuomaan esille niitä omia kykyjä, omia vahvuuksia. Koodaamisella ja kaikella muullakin teknologialla, mun mielestä siihen pitää aina suhtautua, että sillä on niin kuin välinearvo, mutta se ei ole itseisarvo. Eli koodaaminen tai jokin muu teknologinen taito, se pitää aina suhteuttaa siihen, että mitä sillä tavoitellaan. Jos miettii ihan tämän hetken yhteiskuntaa ja sitä, miten maailma toimii, niin koodilla ja algoritmeilla ja kaikilla muilla on hirveän suuri vaikutus siihen, että miten asiat ihan arjessa hoituu, niin sen, että ymmärtää jotain koodaamisesta, niin se ehkä auttaa ymmärtämään myös sitä, että miten maailma laajemmin tällä hetkellä toimii. Mutta se, että jokaisella ihmisellä olisi niin kuin vankat koodaamistaidot, niin sitä mä en välttämättä pidä tarpeellisena. Koulussa on varmaan sinänsä tehty paljon uudistuksia, mitä nyt seurannut näitä niin kuin uusia opetussuunnitelmia vastaavia. Kyllä niissä on paljon sellaisia aineksia, mitkä niin kuin on aika hyvin linjassa myös sen suhteen, miten työ muuttuu. Koulua on tosi helppo kritisoida eri näkökulmista. Mun mielestä toisaalta on hyvä, että koulu on instituutiona sellainen, mikä on aika vakaa
eikä kovin herkästi säntäile niin kuin ajan trendien mukaan. Se ei tarkoita, että koulun pitäisi olla jotenkin naivisen suhteen, miten maailma muuttuu, mutta koulu on yksi niistä mun mielestä yhteiskunnan instituutioista, jonka pitää pikkusen myös vähän niin kuin puskuroida sitä muutosta ja tarkkailla sillä rauhallisemmin. Ja jos mä olisin jonkinlainen diktaattori koulun suhteen, niin ehkä se, miten koulun pitäisi suhtautua teknologiaan, koodaamiseen, digitalisaatioon, kaikkiin tällaisiin niin kuin muodikkaisiin aiheisiin, on kanssa se, että tarkastelee niitä aika kriittisesti ja tuo niitä aika maltillisesti opetustilanteisiin. Eli opiskelijoiden, oppilaiden, nuorten, niiden arki on jo niin digitalisoitunutta, niin medioitunutta, ja siellä on niin paljon erilaisia laitteita, niin mun mielestä koulun ei välttämättä pitäisi olla se paikka, jossa esimerkiksi asetetaan kiintiöitä sille, että kuinka paljon tabletteja pitää käyttää luokkatilanteissa. Eli koulujen ei mun mielestä kannata olla naiveja tai torjuvia teknologian suhteen, mutta mun mielestä koulun on perusteltua olla aika kriittinen teknologian suhteen. No varmaan jos miettii niin kuin ihan nuorisotyöntekijöitä tai koulujen työntekijöitä tai harrastusseurojen työntekijöitä tai muuta, niin mun mielestä aikuisille aina tärkeintä on se, että osaa katsoa nimenomaan sieltä niin kuin nuoren omasta näkökulmasta asioita ja sitten toisaalta siihen tuoda myös sen aikuisen näkökulman ja jotenkin liikkua niiden välillä. Ja sitten toisaalta, mitä tulee siinä niin kuin tulevaisuuteen varautumisessa, niin usein etenkin mediassa ja monissa muissa tällaisissa aikalaiskeskusteluissa, niin se keskitytään aika paljon sellaisiin uhkakuviin, riskeihin, mitä tässä ajassa on. Mutta se, että osaa löytää sieltä sellaisia niin kuin aitoja, myönteisiä juttuja, semmoisia, mihin voi tarttua jo nyt, ja sellaisia, missä on myös niin kuin sellaista kasvu- ja kehityspotentiaalia, niin mun mielestä sitä kautta varmaan pystyy sit myös kertomaan nuorille itselleen, että mitä voi tehdä, mitä kannattaa tehdä ja miltä se niin kuin tulevaisuuden maailma näyttää.